Moro, mä oon Miika. Mä oon Oskari. Tervetuloa meidän ensimmäisen YouTube-videon pariin. Tänään me näytetään teille vähän, meillä on tällainen kuvauspäivä. Käydään asiakkaalla kuvaa vähän videoa ja valokuvia hänelle ja mitä mietteitä? Ihan hyviä, ehkä vähän jännä tunnelma. Tää meidän yrittäjyyspolku ei oo ollut vielä kovin pitkään, että ollaan aika tuoreita yrittäjiä. Into on kova ja palo tätä juttua kohtaan, mutta nämä on tosi jänniä tilanteita, kun ruvetaan tekemään tavallaan jollekin jotain työtä. Meillä on aikaisemmin ollut yksi asiakas, mikä on tullut tavallaan tuttavuuden kautta ja siinä on ollut sitten tavallaan, se ei ollut niin jännä tilanne, kun sä oot tuntenut sen henkilön ja siinä ollaan tiedetty nämä sanotaan tilanteet, mitä meilläkin on, mutta nyt sanotaan ensimmäinen tällainen tuntematon asiakas ja mennään ottaa vähän hänelle mainoskuvia omille nettisivuille ja sosiaaliseen mediaan, niin sanotaan, että tää on semmonen juttu, mikä pitää saada kerralla ehkä toimimaan. Että mutta vähän jännittää, mutta se on ehkä ihan hyväkin, sellaiset tarkoittaa sitä, että tää on meillä kumminkin iso juttu. On ja nämä on niitä hetkiä, minkä eteen me ollaan tehty duunia, että tulee nämä asiakkaat. Joo, ilman muuta. Siis sanotaan näin, että kyllä silloin kun ruvettiin tätä hommaa tekemään, niin ehkä sitä ajattelin, että kyllä ne sieltä tulee, että ei teet vähän markkinoita tällä tavalla, niin kyllä ne sieltä tulee, mutta nyt ollaan huomattu se, että se ei mene ihan silleen, ja ehkä hyväkin, että se ei ole mennyt silleen. Tässä on oppinut matkan varrella tosi paljon siitä, että miten tavallaan, mitä sun kannattaa tehdä, mitä ei kannata tehdä. Ja mekin ollaan tehty erilaisia juttuja ja huomattu, mitkä toimii ja mitkä ei toimi ja opittu niiden kautta. Niin nyt tää tuntuu erityisen hyvältä, että ollaan saatu tää ensimmäinen asiakas alkuponnistelujen jälkeen niin sanotusti, koska ollaan paljon ollaan tehty töitä se eteen, että saadaan itsellemme jotain asiakkaita ja aika heikolla menestyksellä ollaan, aika kovaa työtä me ollaan tehty, mutta ei oo tullut, mutta nyt tää eka saadaan, tää tuntuu superhyvältä. Että on ja eka asiakkaaseen on nyt semmonen puoli tuntia aikaa, vettä sataa, ollaan just autolla matkalla tonne kamppiin ja me tullaan kertoa tämän päivän aikana, että miten on mennyt nämä kuvaukset ja tullaan ehkä näyttää vähän jotain kuvia, mitä ollaan otettu, niin palataan myöhemmin. Kyllä. Noniin, nyt on enää pikkuhetki H-hetkeä ja sanotaan, että nyt en tiedä paljon syke on, mutta sanotaan, että suhteellisen iso. Kyllä vähän kädet tärisee. Että Kyllä tässä pikkasen jännittää. Mutta meillä on kamat valmiin tässä. On ja kyllä mä luotan, että kyllä tää nyt hyvin menee. Että menee. Ei tää Tää meillä on setit valmiina, otettiin gimbaali mukaan, kameravalot, siellä on kamerajalustat, valojalustat, on läppärit kaikki. Niin ei mitään. Me palataan keikan jälkeen. Miten meni, sanotaan näin. Joo. Noniin, nyt on asiakkaalla käyty. Miten meni omasta mielestä? Se meni yllättävän hyvin. Tai ei edes yllättävän hyvin, vaan tosi hyvin. Kyllä se meni ihan hyvin. Saatiin hyviä kuvia ja mentiin tää oli suunniteltu ehkä. Ei ollut mitään semmoista. Meillä oli tarkka plääni, me mentiin, me toteutettiin. Kyllä, justiinsa mentiin suunnitelman mukaan ja sanotaan, että kyllä se sit alkukeskustelut ja näiden jälkeen, niin kyllä se jännityskin lähti siis silleen, että ei jännitys kokonaan pois. Että se oli silleen ihan positiivista, koska sanotaan, että tossa kun matkalla käveltiin sinne, niin vähän oli perhosia. Kyllä vähän skakas, mutta Mutta sitten jotenkin se oli niin lämmin tunnelma ja semmoinen, että tarvitaan näitä tilanteita vaan lisää. Niin, joo, siis sanotaan näin, että se on joka asiassa, kun teet sen muutaman kerran, niin se sitten rupeaa luonnistumaan. Tästä on ihan hyvä jatkaa. Nyt saadaan maksu. Parkkimaksua. Nyt mennään maksaa parkki. Nyt ihan mielenkiinnolla katsotaan paljon tää muuten maksaa. Tää on 12 €. Ei muuten paha. Tunti 58, 2 tuntia, 6 € tunti. Ei paha. Joo. Nyt ollaan menossa syömään. Parkkimaksut maksettu. Nyt palkintolounas. Niin huitaa päästä tämmösen aurinko. Palkintolounas. Ja aurinko päästä. Aamun sato vettä kun tultiin ja nyt. Hyvä fiilis. Nyt on oikeesti tosi hyvä fiilis. Silleen onnistunut fiilis, koska onnistunut fiilis, koska ainekset, ei voi sanoa, että ainekset oli mennä ketuilemaan, mutta siis
Vähän jännitti kuitenkin. Jännitti, mutta siis se meni hyvin. Sanotaan, että kyllä se, ollaan nyt sen verran kumminkin tosta nyt homma tehty, että... Joo. Sulle turvavyöt. Ei olekaan. No niin, mä olin, että ei saatan. Joo, ei mitään, lähdetään safkaamaan ja palataan. Mä laitan turvavyön tästä päälle. Niin. No niin, nyt ollaan käyty syömässä. Tultu takas tänne meidän niin sanottuun matalaan Maija Officeen. Nyt alkaa niinku ehkä se jännittävä vaihe, kun me avataan kuvat ja katsotaan mitä vaikka me nyt siinä koneella nähtiin. Niin nähtiin. Ja hyvältä näyttikin. Näytti. Nyt niin. On viimeistelyosuus. Viimeistelyosuus, mutta se on hieno ehkä nyt avata ja katsoa, että onko se oikeesti sitten. Mutta me jotain hienoa niistä. Siis mä muistan vieläkin sen meidän ihan ekan kuvauskerran, kun me käytiin kuvaamassa. Niin me oltiin siis kuvaamassa semmoisessa kuntosalissa, mikä oli se oli tosi niinku pimeä paikka ja sit siellä oli niinku valaistus hoidettu silleen niinku värillisten ledien avulla. Ja sitten se oli ihan kauheeta. Ne kuvat oli kyllä aika hirveet. Mut kyllä me saatiin niistäkin niinku lopputulos ihan hyvä. Loppujen lopuksi saatiin niistä sitten niinku... Sanotaan, että ei ehkä täydellisiä ollut, mutta... Se oli ihan super vaikea, niinku se sanoi se meidän asiakaskin, että sen entinen kuva oli sanonut ihan samaa, että ei tää niinku saa kuvia. Niin ei siellä saanutkaan. Et se oli niinku se silmällä kun sitä valoa katsoi. Niin sit se oli niinku hyvä, mutta heti kun sä otit kameran, niin sit se valo niin kun meni ihan ihmeellisesti, että tavallaan joku tietty kohta oli varjossa ja se ei niin lisävalloista tilannetta ei millään pelastettu. Et se oli ihan niin kuin ihan katastrofaalista. Se oli aika farssikeissa. Niin. Mutta me saatiin ihan hyvät niistä. Nyt on niinku hieno katsoa sitten se, että mitä me nyt näissä saadaan tajuttua. Näistä oli hyviä kuvia. Näistä tuli hyviä kuvia, joo. Et näihin ei tarvitse vähän viimeistellä vähän laittaa kirkkautta. Niin. No mutta se nähdään kohta. Ja ehkä me nyt palataan tästä asiaa vielä.